Tänään keskustellaan luontoasioista ja siitä, miten ne otetaan kaavoituksessa huomioon. Harrin kiperiin kysymyksiin on vastaamassa helsinkiläinen kaupunginvaltuutettu ja tietokirjailija Jarmo Nieminen. Imatralta kotoisin oleva, tällä hetkellä Helsingin Laajasalossa asusteleva yrittäjä on naimisissa ja hänellä on 3 lasta. Koulutukseltaan Jarmo on yleisesikuntaupseeri ja yleisesikunta everstiluutnantti. Upseeriuran jälkeen Nieminen on keskittynyt Helsingin saariston ja kaupunkiluonnon suojelu- ja luonnon monimuotoisuuden edistämishankkeisiin. Luontovalokuvaus ja järjestötoiminta ovat hänen rakkaita harrastuksiaan. Hänen luontoretkilleen ja alustustilaisuuksiin on osallistunut viimeisten vuosien aikana yli 16 000 helsinkiläistä. Jarmo Nieminen on Helsingin luonnonsuojeluyhdistyksen puheenjohtaja ja hän on julkaissut useita kirjoja ja pitänyt taidenäyttelyitä. Mannerheimiä ihailevalle Jarmolle tärkeitä asioita elämässä ovat luonto, isänmaa ja Helsinki. No hei hei Harri! No morjes, mitä kuuluu? Hyvää kuuluu, entäs sulle? Kiitos, hyvä. Harri, tuli semmoinen juttu mieleen, että niin kuin tiedät, niin mähän asun maalla. Pöndellä. Pöndellä niin sanotusti, ja niin mä olen siis nähnyt joskus ihan livenä karhun, mutta mites sinä? Sä asut kaupungissa, niin ootko nähnyt oikeasti elävää karhua luonnossa? No en luonnossa, eläintarhassa tietysti on nähnyt. Meillä niin. On korkea saari, mihin karhuja on tuotu. Ja luontoarvot, ne vähän riippuu keneltä kysyy. Jos tekin olette rakentanut sinne Siuntioon ja siellä olisi ollut liito-orava ihan lähettyvillä, niin olisitko suostunut lopettamaan rakentamisia? Liito-orava olisi asunut siinä teidän talon kohdalla sitten vielä 10 vuotta. Niin, no jo vaikeita kysymyksiä. Ne on pikkasen vaikeita kysymyksiä. Niin, kyllä. Mitä mieltä sä itse olet luontoarvoista? Kyllä ne on mulle tosi tärkeitä ja tietysti kun itse asuu luonnon keskellä, niin osaa arvostaa myöskin. Mutta meneekö liito-orava sitten kaiken ohitse, jos kaavoittaja on kaavoittanut, tuohon tulee kerrostaloja tai tuohon tulee moottoritie, niin semmoinen pieni liito-orava, niin saako sen motarin siirrettyä? Tehdään mutka siihen kohtaan. No kyllä se varmaan näin menee. Eikö se ole vähän väärin? On se vähän, kyllä se varmasti vähän väärin on, mutta, tai sitten, kun mutta vaikea sitä on muuttaakaan. Saastuttaminen niin. Ja luontoarvoja, kun ajatellaan, niin Kiina ja Amerikka saastuttaa valtavasti. Ja täällä kyllä. Suomessa sitten ei saa kotipihalla autoa öljyä vaihtaa, jos menee tippahukkaan. Niin, näin on. Luontoarvot ja sit luontoasioiden huomioiminen kaavoituksessa niin on nyt sitten aiheena, kun menet juttelemaan Jarmo Niemisen kanssa. Ja onko Jarmo tämä herra Eversti? Kyllä, kyllä. Mä oon hänet tavannut joskus armeijan aikana. No silloin, niin. Silloin Jarmo oli sellainen pelottava ihminen. Mä olin alokkaana. Okei, varo, ettei hän rupea kommentelemaan sua. Joo, ja hän on myös luontokuvaaja ja kirjoittanut kirjoja. Mihin päin Helsinkiä? No, sen takia karhuista sulta kyselinkin, kun pääset nyt Korkeasaareen, että nyt voit pongata sieltä ehkä karhun. Ne on nimittäin heränneet jo talviunilta. Se kuulostaa hyvältä. Korkeasaari on muutenkin miellyttävä paikka. On. Mikä paikka Korkeasaaressa on, mihin mennään? Siellä on erilaisia rakennuksia, mutta tämä on nyt sitten Amazon-talo, mihin menette. Amazon-talo, siellä on apinoita muun muassa. Joo, kyllä, siellä voi olla kova meteli. Siellä voi olla kova meteli, täytyy hakea sellainen rauhallisempi paikka. Joo. Ja Jarmon ääni kyllä kantaa ylitse muiden. Ihan varmasti. Mulla on vähän flunssaa, niin pitää yrittää saada pitää oman äänensä. Kyllä. Juot vähän yrttiteetä siinä ennen kuin rupeat haastattelemaan, niin ääni luistaa. Matkalla poikkeaa. Niin, kyllä. Mutta jos mä lähden sinne suuntaan, niin joo. Ehditään, ettei ainakaan myöhästytä treffeiltä. Kyllä. Sano Jarmolle terveisiä. Minä kerron. Hei hei. Hei. Korkeasaari, joka ruotsin kielellä on Högholmen, on Helsingin edustalla sijaitseva saari ja samalla myös saarella sijaitsevan eläintarhan nimi. Vuonna 1889 perustettu eläintarha on yksi maailman vanhimmista ja samalla se on Helsingin suosituimpia nähtävyyksiä. Eläinlajeja Korkeasaaressa on noin 150 ja kasvilajeja yli 1000. Eläinmaan tieteellistä aluejakoa noudattava jaottelu
muodostaa kokonaisuudet Amazonia, Afrikaasia ja Borealia. Korkeasaari pyrkii muiden eläintarhojen kanssa parantamaan eläinten hyvinvointia ja turvaamaan luonnon monimuotoisuutta. No, tervehdys. Moro. Mitä Jarmo? No, mitäs tässä? Kuule, puhutaan vähän luontoarvoista ja kaavoituksesta. Sopisiko sellainen? Sopihan se. Istutaan. Thanks. Jarmo Nieminen, minkälainen mies sinä olet? Eversti miehiä, mutta myös luonto on sydäntä lähellä, niinkö? No joo, minä olen yrittäjä, joka yrittää puolustusvoimauran jälkeen niin viedä eteenpäin Suomessa luonnonsuojelu- ja ympäristöasioita normaaliin maarakentamiseen ja kuntatekniikkaan liittyen. Vähän oudon alan ihminen olen tällä hetkellä vielä, vähän pioneeri Suomessa. Sinulla on myös yritys, joka liittyy tähän luontoarvoihin. Olet tehnyt monen näköistä. Mitä olet tehnyt? Joo, tuossa aikoinaan puolustusvoimissa niin opin sen, että niin puolustusvoimien ampumakenttäalueella on luontoarvot aina suurempia kuin ympäröivässä maakunnassa. Sitten ruvettiin tutkimaan asioita, tehtiin vähän kirjoja ja muuta, niin todettiinkin, että se on just näin. Että luonto tarvitsee tietynlaista uudistamista. Luonnonsuojelussa on joskus ongelma se, että se museoi luonnon, jolloin luonnon monimuotoisuus ja luontoarvot loppujen lopuksi häviää. Koska Jarmosta tuli luontoaktivisti? No, aktivisti on mielenkiintoinen sana, mutta varmaan siitä lähtee, kun oppinut konttaamaan ensimmäisen kalan pilkitsin kuulemma 1,5-vuotiaana. Ja multaa pikkasen suuhun, niin siitä se suurin alkoi sit maistumaan. Minä ihan niin kuin äidinmaidossa ollut luontoasiat. Ne on semmoisesta suvusta, missä kaikki tehtiin metsässä. Kalastettiin, marjastettiin, sienestettiin, syöttiin ja löydettiin kaikkea. Miksi luontoarvot ovat tärkeitä arvoja nykypäivänä? No, iän myötä sitä on ruvennut pohtimaan entistä enemmän, ja kyllä se on niin, että se on meidän elämä. Me hengitetään, syödään sitä, että se on kaikkialla. Se on kaikki, se on me. Ja me ollaan symbioosissa luonnon kanssa, mutta me ei olla symbioosissa asfaltin ja betonin kanssa. Ihminen voi hyvin luontoympäristössä, mutta se voi huonommin vähän toisenlaisessa ympäristössä. Eikö Helsingissä ole vähän pakko olla tiilitalojen ja asfaltin ympäröimänä? Täällä on puistoja aika vähän. On, ja sen takia jäljellä olevat lähimetsät ja lähipuistot onkin tosi tärkeitä kansalaisilla. Niistä pitää huolta. Mihin suuntaan Helsingissä ollaan menossa ja Suomessa yleensäkin luontoarvojen suhteen? Ovatko ne arvossa arvaamattomassa vai miten luonehtisit? No, ehkä Suomen osalta luontoarvoja voisi kuvata, että ne on kehittymässä positiiviseen suuntaan. Meillä on aika hyvin mennyt soidensuojelut ja vesilainsäädännöt ja metsiin liittyvät, luonnonsuojelulakiin liittyvät kuviot. Mutta Helsingissä on valtavat kasvupaineet ja tämä tuo suuria haasteita. Nyt 2000 hehtaaria vähän vaille Helsingin 5000 hehtaarista kaavoitetaan asumiselle, niin onhan sillä ihan valtava merkitys. Täytyyhän ihmisten jossakin asua, eikö se kaavoitus ole hyvä asia kuitenkin? Ylöspäinkö pitää aina rakentaa? Ja alaspäin. Korkeampaa. Alaspäin. Kyllä, kyllä. Kyllähän tänne mahtuu. Meillä on lättähattuisia lähiöitä 3-kerroksisiin kerrostaloon, niin pannaan 2 kerrosta päälle. Tehdään semmoinen kuvio. Paljon fiksumpaa ja säästetään keskuspuistot ja viikit ja malmit ja santahaminat ja Katajan nokanranta pitää säästää myöskin. No, toisaalta voisi vähän funtsia, että ihmiset ovat ostaneet, heillä on myyty se paikka rantana. Ja nyt joku tulee ja pistää siihen väliin kämpät, niin kyllä pikkasen pitää perustella kämppien myyjille, että miten tämä homma näin on päässyt tulemaan. Eihän se merinäköala mihinkään häviä, se vaihtaa ikkunaa vaan. No, kyllähän se häviää. Sinäkin voisit ostaa sieltä kattohuoneiston. Minä menen Kruunuvuoreen. Minä olen vaimolle luvannut, että mennään sitten elämän ehtoita katsomaan auringonlaskuja Kruunuvuoreen niin Helsingin päälle. Miten luontoarvot maailmalla? On paljon sellaisia maita, mitkä eivät kunnioita luontoarvoja ollenkaan. Ihan läheltäkin Suomen rajoja löytyy tällaisia maita. No, kyllähän luonto on ihmiskunnalle se jatkuva riiston kohde, jos ihan totta puhutaan. Ja me ollaan ajateltu, että se on niin kuin ehtymätön luonnonvara, mutta saattaapi olla, että niin ei ole. Mitäs tälle voisi tehdä? Jotain pitäisi tehdä, syökää silakkaa, sanoi eräs presidenttimme. No, silakka on ihan hyvä, mutta sitäkään ei saa syödä enää liian montaa kiloa, kun siinä on kuulemma liian paljon ympäristöä. Elohopeaa. Eikö se lähde sillä pois, kun pistää pakkaseen ja nostaa ja leikkaa siitä kohtaa, missä raja kulkee? Minä muistan, oliko se ämpäripäin viikossa vai miten sitä saa syödä, pitää vähän rajoittaa. Ei, kyllä meidän pitäisi nähdä, kun me ollaan siirtymässä, tai ollaan siirrytty Suomessa ja muualla maailmassa entistä enemmän maatalousyhteiskunnasta tämmöiseen teolliseen ja jälketeolliseen yhteiskuntaan, niin
meidän tulisi nähdä se, että miten me voitaisiin sitä normaalilla yhteiskunnan toiminnalla ja työskentelyllä niin myöskin luontoarvoja edistää. Mitä mieltä olet hiilivoimasta? Helsinki käyttää hiilivoimaa aika paljon sähkön tuotantoon ja lämmitykseen ja kaikkea tällaiseen. Ja nyt teille tulee siellä valtuustossa isoja päätöksiä energiatalouden suhteen ja hiilidioksidipäästöihin on sitouduttu, että niitä pudotetaan, mutta se maksaa. Oletko valmis maksamaan näistä? Helsingin lämpövoimalat on maailman tehokkaampia muun muassa ne ilmastopäästöjen suodattajia. Että niin, täältä haetaan mallia muualta maailmalta, miten Helsingistä homma on tehty. Muistaakseni 10 sipponkorpea tarvitaan vuodessa Helsingin lämmittämiseen puulla, että se niistä puupelloista. Mehän koko puoli Suomea joudutaan valjastamaan pelkästään Helsingin lämmöntuotantoon biomassana, jos se näin tehdään. Että kyllä tässä pitää olla joustava ja nähdä oikeasti mahdollisuudet mahdollisuutena, kuten ydinvoima. Ja se biomassa tuodaan kumipyörillä Helsingin kaupungin läpi ja kuorma-autot saastuttaa ja nousee pölyä ilmaan. Sekö on luontoystävällistä? Minusta ei ole. Ei minustakaan. Seuraavaksi kadulle ja mennään kysymään ihmisiltä, mitä mieltä he ovat luontoarvoista. Mitä mieltä olet luontoarvoista ja onko ne sulle tärkeitä? No, on kyllä. Mä oon itse hirveän paljon elänyt mökillä. Ollut 14 kesää mökillä, tallitehtaalla todella paljon. Ja pidän yleensä kaikesta mökkielämästä ja luonnosta ja viihdyn omassa ympäristössäni. Siinä on paljon vehreitä ja mettää, harju on lähellä näiden kanssa. Tosi mukava. Ihana koira. Onko toi sun oma vai hoitokoira? Ei, hoitokoira. Minkälaisessa asuinympäristössä haluaisit asua vai asutko kenties tällä hetkellä sellaisessa, mikä on ihanteellinen? Tällä hetkellä mä asun Metsolan kadulla tuossa lähellä, jossa on puisto. Lähellä kaupunkia, lyhyt matka joka suuntaan, työpaikka lähellä, metsä lähellä. Se sanotaan, että mä olen ihan tyytyväinen. Mitä mieltä olet luonnon suojelusta sitten Suomessa? No tarpeellista. Tarpeellista, sanoisinko näin. Minkä takia? Kyllähän siis sanotaan, että luonto on tänä päivänä meille kaikille mun mielestä aika tärkeä asia. Mitä mieltä olet luontoarvoista ja ovatko ne sulle tärkeitä? Luontoarvot? No en ole kauheasti ainakaan ostanut, mutta on varmaan ihan kivoja. Mä en puhu niistä arvoista, mitä R-kioski myy, vaan yleensä arvot niin kuin elämässä, niin luontoarvot, eli suojellaan luontoa ja niin päin pois, niin onko sulle semmoinen asia tärkeää? Joo, no totta kai se on, että ei tietenkään pidä pilaa luontoa tai muutenkaan kohdella kaltoin. Mitä sun mielestä pitäisi tehdä, että ihmiset enemmän kiinnostuisi niin kuin esimerkiksi luonnon suojelusta? Ja olisi huolissaan siitä, mitä täällä luonnossa niin kun tehdään ja tapahtuu. No ehkä varmaan näyttää sitten, että miltä luonto näyttäisi tulevaisuudessa, jos roskaisi ja tekisi kaikkea väärin. Näyttäisi sen niin kun negatiivisen puolen siitä asiasta. Minkälaisessa asuinympäristössä tällä hetkellä itse asut ja haluaisitko asua enemmän jossain luonnon keskellä vai asutko kenties jo? No tää on ihan hyvä, ei niin tässä kaupungissa, mutta vähän tuolla syrjämässä. Ihan metsässä asut vai? Ei ihan metsässä. Semmoinen naapurusto on siinä. Minkä takia luontoaktivistit leimataan usein sellaisiksi häiriköiksi, jotka estää yhteiskunnan rattaiden pyörimistä? Ovat jotenkin kehityksen jarruna. Mistä tämä jarma johtuu? No, jos sinutkin pantaisiin kettingillä puulat vaan ja sahattaisiin puuta nuuriin, niin kyllähän vähän häiritset sitä toimintaa. No, se voi olla, että tuli jotain mieleen siinä vaiheessa. Onko tämä radikaali tapa sitten se ainoa oikea tapa tuoda näitä arvokkaita arvoja esille vai miten sinä toimit? No, sulla on kamera, sen mä tiedän. Itse en kannata niin kuin tämmöistä anarkistista tapaa yleensä missään asiassa, vaan niin minun mielestä pitää pystyä neuvottelemaan ja tuomaan valistuksen kautta arvoja esille. Mutta eihän niin, se on mitään asioita eteenpäin. Kyllä minä olen saanut. Hyvä. Muun muassa Santahaminan suojelu on tehty ihan näillä arvoilla. Siellä ei ollut me skapparit, ei oltu puiden latvoissa kettingeillä kiinni, kun tämä homma tehtiin. Mutta kato ne, usko, kun sä oot Everstiä, sä sanoit kovalla äänellä, no. Niin sulla on etu, mutta ei kaikilla ole. Niitä on semmoisia pieniä tyttöjäkin, kun on reppu isompi kuin tyttö. Suosittelen heillekin upseriuraa. Mitenkäs
kun ajatellaan, että joku pieni liito-orava tai joku pieni eliö, niin voi pysäyttää ison rakennushankkeen. Eikö se ole hassunkurista? No ehkä se pitää... Eikö se orava voisi ottaa hännästä ja pistää hanskat käteen, ettei se pure ja viedä vähän sivummalle? Näin tehdään maailmalla. Miksei Suomessa? Meillä Suomessa on niin käsittämätön tulkinta luonnonsuojelu- ja ympäristölaissa EU-direktiivistä ja näistä asioista, että me ei vielä tunneta tätä. Ja itse teen valistustyötä siinä, että tämmöinen kompensaatioajatuskin niin voidaan niin kuin tulevaisuudessa ottaa huomioon. Ostetaan, jos kunnalle on tärkeää rakentaa joku tietty alue, niin ostetaan sitä vierestä 10 hehtaari liito-oravien suojelualue ja tehdään sitä sellainen. Tässä luonto olisi... kiittää ja kunta kiittää, kaikki kiittää. Orava kiittää. Oravakin kiittää, kun saa kunnon kämpät. Niin. Ihan oikeasti. Joo, mä uskon, että näin on. Miksei Suomessa sitten tajuta tätä? Etkö ole tarpeeksi vielä valistanut poliitikkoja ja päättäjiä? Olin Riihimäellä muuten eilen tekemässä kunnalle koko iltapäivä tätä työtä, kertomassa heille näistä asioista. Ja meillä on semmoinen pitkä perinne, että meillä on luonnonsuojelulaji niin laki oma, millä niin suojellaan luontoa. Ja sitten on ympäristölaki oma, millä niin estetään luonnon tuhoaminen. Mutta nämä on luonnonsuojelu on ympäristönsuojelua ja ympäristönsuojelu on luonnonsuojelua. Että meidän pitäisi niin lähteä liudentamaan tätä käsi kädessä kulkee. Niin, käsi kädessä kulkee. Näin mennään jo kaikissa Pohjoismaissa, Keski-Euroopassa. Tämä on niin lähentynyt toisiaan. Nämä asiat, että normaali yhteiskunnan normaali rakentamistoiminta voi olla luonnonsuojelua. Ja luonnonsuojelu voi olla taas ihmistoimintaa edistävää. Tai kulttuuri, tai siis niin kuin tätä asuntoimintaa edistävää toimintaa, että nähtäisi tämä niin näin yhteisenä. Siinä tulee kompensaatiot ja tämänkaltaiset ajatukset esille. Kuulostaa toinen. Hyvältä. Kannatatko, että kerrostalojen sinne katolle tehdään viherpihoja, joko ruukuissa tai sitten niin kuin etelässä tehdään, että ihan kosteussuojat ja sitten multaa ja ihan oikeasti kasveja kasvamaan puista lähtien? Kukkasi. No minä olen päässyt tutustumaan tuolla Helsingin sotilassaarilla viherkattoihin, jotka on venäläisten tekemiä Ollannin sodan jälkeen. Ne on edelleenkin kunnossa ja täysin vahvoja. Se toimii siis se systeemi. Ja... Voisiko ajatella, että kirjastorakennus tehtäisiin turvekatoksi ja siinä otettaisiin muutama kuttu ja sitten joku virkamies velvoitettaisiin aamulla aina lypsää tämä kuttu? No miksei voi. Ja... Meille tulee nyt ollut suunnittelemassa Itäkeskukseen, silloin se Helmitorni, se pilvenpiirtäjä, tai se korkea talo, yli 100-metrinen. Sinne tulee Suomen ensimmäinen lintukatto. Siellä saa aamuisin, kun asukkaat heräilee, niin katsoo, miten nuolihaukka vetää pulua poskeen siellä ylhäällä, tai miten pohjalepakot niin pesässään elää. Eli me tulee nähdä tällaisia juttuja. Mm. Iso-Britanniassa on muun muassa niin, että virastotaloja, kun kilpailutetaan, niin siellä on prosentti luonnolle. Eli rakennuttaja suunnittelee, että tehdäänkö siilille jotakin, tehdäänkö viherkattoja, kerätäänkö hulevesiä, tehdäänkö linnuille jotakin, lepakoille jotakin. Miksei mekin voitaisiin näin ymmärtää se asia? Eikö siinä ongelmana se, että meillä on vielä kova talvi ja se vesi jäätyy ja tulee näitä ongelmia ja sitten ehkä kosteusongelmia? No sitten kerätään jäätä ja lunta. Siis tämä ei ole, siis vesikatto, ei, siinä on tekniikat olemassa, jos halutaan, tai siis viherkatoissa. Mutta se tulee kalliimmaksi paljon. Ehkä. Jos pistetään peltiä vaan, niin moninkertainen hinta. Ja pelti kestää 20 vuotta ja se vaihdetaan. Niin. 100 vuoden aikana vaihdetaan 5 kertaa peltikatto. Niin. Kun venäläisten niin maalla peittämät huopakatot on 150 vuotta kestäneet, ei kaivannut läpi. Tämä on totta. Ja katu kalluppiin seuraavaksi. Mitä mieltä olet luontoarvoista? Luontoarvoista? No en mä tiedä. Aika paljon roskataan esimerkiksi sitä merta ja tälleen näin, ja luontoa muutenkin, ettei heitä tupakantuupit ja purkat maahan tälleen. Se on vähän tyhmää silleen, kun roskiksia kumminkin joka nurkalla. Niin. Onhan ne vähän silleen jätetty varjoon, että ketään ei oikein kiinnosta nykyään, miltä luonto näyttää. Ja kumminkin se on niin kuin se, mikä tuottaa elämää tänne näin. Niin Mitä voitaisiin tehdä, että ihmiset kiinnostuu luontoarvoista ja luonnonsuojelusta? No... Esimerkiksi tuoda esille sitä, mitä vahinkoa se tekee, että heittää roskia maahan ja että niin kuin minkälaista, mitä se vaikuttaa puihin ja kasveihin ja kaikkeen, mikä tuottaa happea niin kuin näihin eläimiin ja hyönteisiin, jotka tuottaa happea meille ja kaikkea sellaista, että on niin kuin puhdas ilma ja tällaista. Niin. Minkälaisessa asuinympäristössä mieluiten itse asuisit vai asutko kenties tällä hetkellä semmoisessa paikassa, mikä on sulle oikein mieluisa? Joo, no asun itse asiassa karstulla tällä hetkellä, että keskellä mettää periaatteessa, että siellä on niinku luonto on ympärillä kaikkialla, että me ostaa niinku siinä kaadettiin vähän metsää siitä tietysti talon
tieltä, mutta kumminkin niin kuin, että paljon luontoa ympärillä, että pääsee lenkillä ja tälleen. Siellä on niin kuin, se näkee siellä, kun asuu niin, kuin niin kaukana pois kaupungista, että jos on niin kuin kirkas yö, niin näkee tähdet taivaalla, mutta sitten taas jos on täällä kaupungissa päin, niin taivas on keltainen, koska se heijastaa kaiken tänne taivaalle. Mutta siellä on niin kuin paljon jotenkin raikkaampi ilma, just esimerkiksi aamuisia tälleen, että ei ole autoja paljon ja tällaista, niin onhan se nyt ihan mukava asu siellä. Pääseekö sieltä liikkumaankin ihan hyvin? No autolla esimerkiksi, että niin jos on auto käytössä, niin mä liikun autolla, mutta sitten muuten julkisilla, että on siinä vähän matkaa Dösärille, mutta kuitenkin pääsee. Suomi on tuhansien järvien maa. Mitä mieltä olet rantarakentamisesta? Sitä monenlaista. Hyvä ja huono. Onko niin omakotitalon rakentamista vai onko kaupunkiosan rakentamista? Kyllä minä vieroksun jos tuommoisen Vartiosaaren kaltaiseen paikkaan Helsingissä, mikä on tuon luontokeidas, sinne pannaan 3000 ihmistä asumaan yhteen pieneen saareen, niin ei se hyvältä tunnu. Mutta joku kesämökin upottaminen jonnekin rantaviivaan, niin mikä ettei, miksi ei toimi? Tai jonkun omakotitalon. Että rantaviivaa voidaan rakentaa, riippuu aina siitä alueesta. No, alueesta ja käytöstä, että mihin sitä tarkoitettu. Eikö kesämökkiä kaikki käytä vähän niin kuin kesämökkinä? Periaatteessa kyllä, siis käyttää. Niin. Mutta se, että mitä sinne rannalle rakennetaan, siitä on niinku eroa. Pitäisikö sinne laittaa vesivessa vai vanha ja huusi? Huusi. Hyvä. Minusta on ihan älytöntä, että pitää joku hemmetin klosetti löytyy jonkun direktiivin takia joka paikkaan. Ollaan me ennenkin osattu niin. Eikö sitä olla peruuttamassa nyt tätä jätevesidirektiiviä? Ehkä. Niin, ehkä. Ehkä, tai sen tulkintaa. Jos pääset eduskuntaan vaikuttamaan, niin perutaanko se? No minä olen Intissä niin pitkään tehnyt tarpeita makkipakkiin, että tämä toimii ihan hyvin. Kauanko sä olit armeijassa? Mitäs? Minä olin itse asiassa, niin jos lähdetään Intti-ajasta liikkeelle, niin 30 vuotta. Siinä tottuu jo monella tapaa luontoarvoihin. Kyllä, ja veskeihin. Veskeihin. Mitä mieltä olet siitä, että jos on punainen tupa ja perunamaa, ja sitten on se pilvenpiirtejä siinä vieressä. Sopiiko ne samaa maisemaa, jos ajatellaan nyt kaavoituksen kannalta? Molempia tarvitaan. Helsingissä on hyvä esimerkki, kun menee Mannerheimin tietä, niin siinä on semmoinen pieni punainen mökkikin parissa kohtaa, ja sitten on isoja taloja ympärillä. Sitäkö tarkoitat? En vaan, että Suomessa tarvitaan molempia. Me tarvitaan tämmöisiä tiukkoja taajamia, missä niin kustannustehokkaasti voi ihmiset, kunnallistekniikka rakentaa paljon ihmisiä päällekkäin, mutta punainen tupa ja perunamaa sopii hyvin tuonne haja-asutusalueelle. En yhtään vastustele sitä. Kummassa ihmisen on parempi elää, kaupungissa vai maaseudulla? On paljon miettinyt. Hyvin paljon ihmiset hakee, se on niin kuin iästä kiinni. Ja hyvin paljon väki hakeutuu kaupunkikeskuksiin. Ja lähtökohdista varmaan myös. Ja lähtökohdista, että se on, sitä ei voi kyllä suoraan sanoa. Ihmiset on onnellisia hyvin erilaisissa paikoissa. Miten itse asut? No minä asun tällä hetkellä rivitalossa ja niin kuin kerron, varmaan tulevaisuudessa muutetaan uuteen Kruununvuoren kaupungin osaan. Sitten vähän vanhempana. Mutta et halua kuitenkaan muuttaa maalle ja asua maalla ihan? Olen halunnut asua, mutta vaimo ei ole halunnut. Niin. Vaimo on taas rööperistä ja se on, vaimo päättää, niin justiin. Niin se on, minä olen niin ollut alta vastaan. Minä olisin varmis pornaisiin tai jonnekin niin kuin vähän taiteilijan luontokuvaajana. Ne olisi ollut valmis muuttamaan ja sieltä käsin käymään Helsingissä. Duunissa. Ootko helsinkiläinen, ihan perushelsinkiläinen? En ole, vaan olen Imatralta kotoisin. Sieltä lähtenyt sit puolustusvoimiin ja sit elämä kuljettanut tänne Helsinkiin. Käytännössä näin. Oletko tyytyväinen menneeseen aikaan? Olen. Upeta aikaa ollut. Mitäs tulevaisuus? Onko se Arkadianmäellä? Siellä ei paljon luontoarvoja taida olla. Pieni puisto edessä, mutta... No sinne voi jonkun... Ikkunasta näkee puistoa. Ei näe ikkunasta puistoa, jos pannaan nuorena kansanedustajan sinne kellariin, missä ei näy yhtään mitään. Ei, mutta jos laittaa siihen uudelle puolelle, niin siinä näkee, kun nuoret viherpiiperöt ovat piknikillä. Sen verran tullut ikää ja kurttua lasia, että minä olen ajatellut, että minä uskallan olla oma itteni ja uskon tätä ympäristöä ja luontoasiaa vähän uudenlaista niin kuin tuoda Suomelle ja... Minulla on nyt esimerkiksi seuraavan 3 viikon aikana oli 10 alustusta tästä teemasta eri puolilla Etelä-Suomea. Kierrät ammatiksi myös. Kierrän ammatikseen puhumassa ja oli tosi hieno Ateneumissa tuossa, tai siis tuolla Nipolissa Otaniemessä, niin reipas kuukausi takaperin, niin 500 betonimyllärille puhui näistä luontoarvoista. Ne kattivat, että onpa huima. Rouvaita, isoja miehiä. Siis betonifirmoja, se oli betoniteollisuuden seminaari. Miten ne ottaa vastaan nämä luontoarvot? Hyvin, kun heille kerrotaan, että mistä on kyse. Et silloin niin kun ihminen alkaa vasta ymmärtää, luontoarvot helposti
ajatellaan, että se on se Koijärvi tai Lievestuore tai jotain tällaisia muistikuvia. Mä olin Koijärvelle aikoinaan menossa, Tukko lupas painaa turpaa, jos lähden, enkä mennyt Koijärvelle. Se jäi tekemättä. Se jäi tekemättä, että sen verran voi kaduttaa tuossa menneisyydestä. Miten Jarmo ajattelet ihan pois tästä luontoarvoista ja kaavoituksesta, mikä on Jarmo sinun tulevaisuuden haaveesi ja pelkosi? No kyllä minun haave on niin kun tätä yhteiskuntaa kehittää siihen suuntaan, että me niin osataan elää niin kun tämän meidän tulevan rikkauden, eli luonnon, meren ja metsien kanssa viisaasti, koska ei meillä kohta paljon muuta Suomella ole. Ja pelko minulla on se, että me ei osata oikeasti meidän taloutta viedä eteenpäin niin, että joku muu tulee päättämään, mitä me täällä tehdään. Hienoa. Aika alkaa olla lopuillaan. Kiitoksia haastattelusta paljon. Ollut hyvä. Kiva koira. On, Venda on niin kiltti. Luontoasioista puhuttiin Jarmo Niemisen kanssa. Kerropa vähän, mitä asioita ehditte jutella. Ja aika monennäköistäkin asiaa juteltiin. Ja tietysti luontoasiat on se, joka on pinnalla. Jarmo käy kouluttamassa ympäri Suomea luontoasioista. Ja luontoasiat ei ole ihan pelkästään ihan liito-oravaa asioita tai mitään sammakoita, vaan se on se kokonaisuus siinä ratkaisee. Ja mun mielestä niin Jarmo esiintyy oikein hyvin. Ja kyllä hän oli semmoinen everstimäinen, niin kuin silloin kun mä joskus muistelin, kun olin armeijassa, niin mä vähän pelkäsin kaikkia kersantista ylöspäin saatikka everstiä. Niin. Nyt ei pelottanut yhtään, että Jarmo on tosi kiva ja mukava ja kyllä me löydettiin yhteinen sävel myös luontoasioista. Kiva. Miltä se Korkeasaari näytti tähän aikaan vuodesta? Siellä oli aika hiljasta. Tietysti kun ei nyt ihan sesonkin ole vielä alkanut, mutta kyllä Korkeasaari ihan kiva. Leijonista puhuttiin, että kun asun itse siellä Katajanokalla ja aamulla kuulee leijonan karjuntaa ja illalla, mitä se tarkoittaa. Reviiristä pitävät huolta. Ja sitten tietysti mä kysyin, että kun en mä ymmärrä, että mitä ne sanoo, että voitko tulkita sen, mutta sitä ei osattu tulkita. No niin. Mutta mahtava ääni leijona. Niin, ihan varmasti. En ole livenä kuullut koskaan. Tule Korkeasaareen. Tämä on vähän kuin semmoinen pehmolelu tämä koira. Tämä on ihan kuin nukke. Kyllä, ihan voisi luulla leluksi. Elävä lelu. Mutta ensi viikolla sitten niin nähdäänkin, että millä lailla nukketohtori korjaa nukkeja. Jännittävää. Kyllä. Ajattelitko viedä jonkun oman lelun mukana korjattavaksi? Ei mulla ole mitään, mutta saanko mä ottaa tämän mukaan? No onko tässä mitään korjattavaa? Ei tässä ole mitään korjattavaa. Tämä on ihan täydellinen näin. Ja tässä kaikki tällä kertaa. Muistakaa katsoa ohjelma Harri Lindell. Ja kanava on Alfa TV.